Petti Rallaa, matkamestaruuteen osa 16 vuorossa. Kattokaa, täällähän on nelosdivari aloittelemassa. Vihdoinkin voisi niin sanoa. Ollaanhan nyt jo joulukuun puolella. Viime vuonna mä tein tämän sarjan puolestoista kuukaudessa. Ja nyt venähdys on jos jonkinmoinen. Mutta kyllä tämä joskus vielä päättyy. Ja tänään ollaan ottamassa askelia eteenpäin. Tässähän on jälleen se 13 pistettä, niin kuin siinä edellisessä divarissa. Mutta erittäin mahtavaksi tämän episodin alun tekee se, että jälleen on vuorossa lahjoitus. Ja tämä kortti tulee todellakin parantamaan tätä joukkueen tasoa huikeasti. Jälleen kerran. Se legendaarinen maalivahtibuusti on jälleen täällä meillä nähtävillä. Ja täältä tulee, mä tiedän, mä sanon, täältä tulee 20 tonnin arvoinen pelaaja. Mutta sillä rahamäärällä, sillä... mitä voi parhaimmillaan saada, niin se tulee näkymään teidän silmien edessä ihan justiinsa. Näytä vaihto tarjous. Morgan Rileyssä vai pelipaikka vaihdettu ja logo vaihdettu jo? Ja mä muistan silloin kun tää tuli, silloin kauan sitten, silloin kun tää tuli, niin tää oli toisiksi paras leftin pakki Duncan Keatin normikortin jälkeen. Järkyttävää. Niin mun piti tästä lahjoittajasta vielä sanoa, vielä kun tarkistan täältä, että lahjoitus oli siis nimetön. Elikkä kyllä te ymmärrätte tämän pointin tässä, että mistä tää sitten tulikaan. Ja ei tässä sen enempää itse asiassa. Tää on huikea ja äijä tietää itse. Äijä tietää itse, että mä oon hänelle kiitollinen tästä ja se riittää hänelle ja tiettekö te kuinka jalo se on sitten oikeesti? Se on huikeeta. Että näin. Hyväksytään tarjous ja voitte jäädä miettimään hetkeksi sitä, että miten jalo toimintaa tää sitten oikeesti onkaan. Ei sillä väliä, että kuka sen tekee, vaan nähtävästi se, että mitä se sisältää ja miten sen saa niin näkymään tänne. Sitten mulle näin ollen, tai sitten muuta vastaavaa. Oman statuksen pönkittäminen ei nähtävästikään ole hänelle ihan sieltä tärkeimmästä päästä, ja se on loistava asia. Se on katoava luonnonvara nykyisessä yhteiskunnassamme. Mutta nyt lopetetaan filosofioiminen, ja hyväksytään tarjous. Kiitokset tästä. Tämä on yhä yksi parhaista leftin pakeista tässä pelissä. Suhteessa, ja suhteessa tuon kokonaisuuteen siis ihan ylivoimainen. Ja tiedättekö te mitä, jotenkin käsittämättömästi tänne vähän aika myöhemmin, itse asiassa kun se oli se eka lahjoitus, oli nauhoitettu itse asiassa kauan ennen tätä, niin nyt täällä on toinenkin. Katsotaas mitä täältä löytyykään. Lahjoittaja on nyt tässä tapauksessa Kimi Ylasto. Kimi Ylasto. Kyllä mä muistan, että on ollut kanavan katselijoissa ja kommentoissa ollut kyllä aika pitkäänkin jo. Jotenka tää on siis näin ollen, te tiedätte tämän, osoitus tästä, että on pitkäaikaisesti katsonut videoita ja näin ollen, että halus tehdä lahjoituksen. Tän näkyy tää viestit noin, että näinhän se meni. Se on näin yksinkertaista. Joten katsotaas, mitä täältä löytyy. Ja älkää huoliko tosta rahasummasta, mikä mulla näkyy tuolla. Se on varattu muille jutuille, niin kuin noihin kokoelmamaksuihin. Ja sitten niihin Movember-kortteihin, mitä ostan. Mutta ne Movemberit, mitä mä ostan nyt näin tällä hetkellä, niin nehän on huonoja. Ne ei ole vielä tarpeeksi hyviä jengiä. Jotenka se kortti, mikä täältä tulee, niin menee vakiokokoonpanoon, on siellä vähän aikaa. Koska mä nyt en tiimipäivitystäkään nyt ihan täysin ole tekemässä tässä. Joten näytetään taas vaihtotarjous. Tyson Barry. 86 nopea pakki. Tää on viime vuosina ollut aina mun tiimissä. NHL 14-15 heti sit alusta lähtien. Tänä vuonna se oli niin kova. Makso niin paljon tuossa alussa, että ei se voinut olla siinä ihan välittömästi, mutta kyllä mä ton halusin ja pisteetkin riittää. 435,5, se meinaa sitä, että se on parempi kuin Vatasella, eli parempi kuin millään niistä aikaisemmista pakeista siinä ekassa tiimipäivityksessä. Jotenka totta kai ykköspakkipari menee siis.
sen toisen lahjoituksen kanssa. Eli tässä tuli niinku kaksi erillistä lahjoitusta, joista sitten muodostuu se ykköspakkiparin väri ja sitten se potki Raili siihen. Kiitos Kimi Ylöstölle tästä ja lasetetaan nämä kaksi uutta äijää siis tiimiin. Jees. Kattokaa sitten vaikka tänne, mulla on täällä ennakkotilauspaketti taas vaihteeksi. Uurare 87 Savardi, helposti paras mitä näistä nyt on tullut. Peräti 900 LPS. Sopimukset menee jo 250. Nehän voi myydä täältä pois. Kaiken kaikkiaan. 2 000 taas. Ja tässä on sitten taas vaihteeksi tämmönen ennakkotilauspaketti. Tässä on se perus, mutta ei voi valittaa. Siis kun tässä oikeasti meni niin kauan, kun mä en nyt nauhoittanut mitään, niin tässä tuli näitä paketteja tietysti vaikka mistä tässä välissä. Nää oli nää EA:n antamat, en tiedä mistä hyvästä, nää kaksi lahjapakettia tässä, mutta ne oli kai siitä, että kiitos, että pelaatte Huttia. Ei kai se nyt niin monimutkaisempaa ollut sitten, joten avataan nääkin pois tästä. Mä nyt en tiedä, mikä täsmällinen järjestys näillä kaikilla paketeilla oli, mutta kuitenkin. Okei. Ihan, nää on kyllä ihan taas tätä perus EA:n. Siis näitä lahjapaketteja, ne on hyviä. Ne on paljon parempia kuin kokoelmapaketitkin peräti. Kun niitä tulee näin vähän, niistä tulee jo valmiiksi 84, 85 näin ollen. Ties mitä sit nyt tuleekaan. Kolikko bonus 500. Ja tästä sai vielä tämmösen Dallasin paidankin sitten messiin, että ihan jees, tai no, kaikki noi pelaajat nyt jo mukana, mutta onhan täällä vielä tää toinen tässä. Lahjapaketti juuri sinulle, avaa vain, olet ansainnut sen. Nyt on kyllä ylisanoja, onko? Ja näin olemme saaneet taas jotain ihmeellistä kamaa, että kato 3 pelaajaa, joita ei ollut. Käsittämätöntä. Hei, tämähän on loistava paketti. Aivan loistava. 4 korttia messiin. 3 pelaajaa. Mites nyt tolle? Mut okei, tässä oli taas nämä paketit. Katsotaan, tuleeko vielä lisää paketteja tähän johonkin väliin. En ole varma. Mut jatketaan. Okei, nyt te näette, että kuin monta viikkoa tässä on mennyt. Mut tää on sit se viimeinen ennakkotilauspaketti. Mä nyt koitan vonnoa. Ehkä. Mahdollisesti. Washington Chimera, Washington Latta, Clayton Stoner. Okei, heti ekana voisi katsoa täältä, että oho, vaan 1 800 tällä kertaa. Vain. Mut mä taidan halkoa tän sisällön kuvaruudun ulkopuolella. Ja näin, kun nyt nuo edelliset ennakkotilauspaketit ja edelliset lahjoitukset, niin nehän oli otettu tossa viimeisten parin viikon välillä, kun ei ollut muuten ehtinyt pelaamaan. Niin nyt sitten täällä, kun ollaan nyt tulossa siihen vaiheeseen, että nyt sitten oikeasti pääsee taas pelaamaan tätä MM-osan 16 pelejä, niin jotenkin käsittämättömästi niin tässä on vielä yksi semmonen pikku käännekohta. Itse asiassa se nyt ei ole mitenkään pieni. Tässä on Jesp C99 ja tästä aloitamme kokkö. Kenties uuden aikakauden ihan kokonaan näiden lahjoituksien osalta. Tiedä mitä tästä voikaan niin kuin peräti tulla. Elikkä te olette tottunut näkemään lahjoituksia. Myöskin, siis ei vaan muulta vaan sitten ihan myös muualtakin. Tyypit antanut lahjoituksia, mutta mitä jos vaihdetaan termiä ja käsitettä ihan johonkin toiseen? Lainaamiseen. Elikkä ei sillä voi, tai siis että kun määritellään, että annetaan lahjoitus, niin se tarkoittaa sitä, että annetaan toiselle omaksi, mutta tää on virtuaalinen videopelimaailma, mikä tässä nyt oikeesti voisi niinku olla niinku semmoista, että toiselle annetaan, otetaan, mitä se oikeesti on. Niin tässä nyt viedään tää ihan uudelle tasolle, kun puhutaan lainauksesta. Täällä oli tämmönen tämä viestiketju täällä, miten tämä oikein meni, että voinko antaa lahjoituksen, minkä saa takaisin? Niin eihän tässä niinku keneltäkään kulu mitään tämmöisessä toiminnassa. Ja nyt kun mennään katsomaan, että mitä täältä sitten mä saankaan lainaan, siis totta kai
jos te lainaatte pelaaja, niin eihän siinä ikinä mene oikeastaan mitään, niinku pois. Ne saa takaisin sieltä, mulla on enää 3 minuuttia aikaa. Nähtävästi niin tämän lainauksen jälkeen niin voitte miettiä, että mihin suuntaan tässä ollaan menossa. Että kuinka isoja nämä lainaukset voi olla, kun aletaan miettiä sitä, että ne saa sitten takaisin. Joten katsotaan nyt täältä, että mitä Jeptse antaa mulle lainaan. Tiedä kuinka pitkäksi aikaa, mutta ainakin nämä pelaajat on semmosia, mitä kannattaa nyt katella, kun mennään tuonne kentälle. Näytä vaihtotarjous. Siis itsessään noi pelaajat on niin loistavia, että kyllä niitä nyt kannattaa tuolla käyttää. Siis itsessään niinku, tässä tulee niinku lainatuks kamalla kuin paljon. Ja kyllähän tässä nyt pitää sitten nauttia niin paljon, että niin kauan, että kun näitä saa sitten käyttää, koska tässä niin sinällänsä, että mitään ei niinku voi rikkoutua sitten jälkikäteen, että ketjumuodostelmat voi aina elää ja se on just hyvä, että mä oon nyt saanut sitä palautetta siitä, että kun vaihtelee ja tulee uusia äijä, niin se on just se semmonen yksi semmonen aspekti, mitä voi katsoa niinku tän sarjan suolana, että kun ne pelaajat vaihtuu siellä ja miten ne suorittaa siellä. Joten otetaan tää tästä ja lähdetään testailemaan näitä pelaajia. Jari Kurri, Utlive Matt Duchene ja Phil Kessel. Tästä tulee jänskää, tästä tulee mielenkiintoista. Odotan itekin. Hyväksytään. Kiitoksia. Saat nähdä mitä tästä tulee. Mut nyt sit vihdoin peleille. Meillä on täällä nyt nelosdivari, jos on saa siis se, saa se 13 pistettä on siellä rajana. Mutta tässä videossa on jo ollut niin paljon kaikkea muuta, että se kolme peliä, kolmas ottelu säästetään johonkin muuhun videoon kuin tähän. Eli tässä on 2 peliä ja nyt näytetään nämä kentälliset. Pikkasen tullut muutoksia. Kessel, Duchene ja Hutlive, Johnny Gaudreau, mä oon ostanut tän. Tää oli pakko ostaa, koska tää on vaan niin hyvä. Ja sitten Kurri kakkosen keskelle. Ja sitten kokonaanpaketista vedetty Gustav Nyqvist tulee siihen niin. Lahjoituspelaaja Tyler Johnsoni. Kolmonen näyttää aika... Kolmonen nelonen on aika semmosia. Täällä on näitä aiemminkin nähtyjä äijä, mutta nämä 2 ekaa kenttää on ihan täysin uudet. Sitten pakistossa ykköspakkiparina lahjoituspakkipari Päri Raili. Sitten täällä on Movember Strite, mä kaivoin tämän, mä ostin tän ite, mä testaan sitä nyt täällä. Ja sitten kokoelmapaketista vedetty Tyler Myers, tämäkin on testissä. Ja mä oon ostanut kyllä uuden maalivahdinkin, mutta Darling saa jatkaa niin kauan, kunnes se alkaa imemään, niin kuin sanotaan. Tässä on nämä YV-kentälet, nääkin mä kattelin silleen, että joo, vedetään niitä samaan. Ne, ketkä pelaa samassa ketjussa muuten, niin saa pelata myöskin samassa YV:ssä niin kuin kokonaisuudessaan. Ja nyt on jopa raitteja tungettu sinne rankkareihin, koska ihmishallinnassa ne on nyt sitten. Ja lisähyökkäiksi totta kai 9-3 kunnolla Kurri on pakko olla siellä. Ja nyt mä lisään tämän pelaajan niin, että joku pystyy oikeasti näkemään mun joukkueen ekaa kertaa hyvin pitkään aikaan, että savari siihen. Ja nyt on merkki siitä, että on aika vihdoinkin mennä niihin peleihin. Joo. Se jäätyy just tälleen kivasti. Nää 2 peliä tulee sitten olemaan kyllä taas vaihteeksi ensimmäiset oikeastaan 2,5 viikkoon. Ei sen millään löydä sitä peliä. Mä nyt laitan tänne... Ahaa, niin joo. Filppula on mulla jo kokoonpano ulkopuolellakin, että laitetaan toi tohon ja nyt koitetaan uudestaan. Jänskättää, kuka sieltä tulee vastaan. Nelosdivarissa. Aleksi Player, Lanen. En ehtinyt katsoa täyttä nimeä. Silloin Ryan Johansson. Ja aika muuten jänskä tässä nyt, kun ne on lääntänyt tolle Kurrille ton visiirin tohon Jofa-kypärään. Sillähän ei saa oikeesti visiiriä niinku tonne muuten. Koettaa EAS-olle tai Jofa-kypärää sinne, mutta nyt ne on Kurrille sen pistänyt. Ihan realistista todellakin, mutta miksi ne ei muuten voi pistää sille sitä? Ei saa noitten statsien mennä päähän. No, ei varmaan kukaan enää, tai harva tuskaltaa enää painaa ja koittaa sitä. Mä en edes tiedä, onko se korjattu se
bugi tai mitään, mutta kun EA nykyään kuulemma vännäilee niitä, niin tuskin kukaan enää sitä oikein harrastaa. Mikäs tässä nyt oikein kestää nyt näin kauan? Odotetaan käyttäjää. Älä pelottele mua! Mä koitan tää Hootlive Duchennein nopeus on aivan huikea. Ja siitä heti eka maali. Oi. Nyt tää heti tää... Kyllä tää ykkönen aloittaa ihan järjettömällä tahdilla tän pelin saman tien. Sieltä niin. Johnny Gaudreau, Matt Duchenneiltä. Hullu osto ja lainapelaaja. Epäskiekko. Ja sitten Riley alkaa kyllä olemaan vähän hidas. Hidahko. Nyquist ekaa kertaa kiekkoa. Miksi mä sinne verin? Ei toisessa ollut mitään järkeä tossa mun tekemisessä. Onks noit värei muutettu? Noi näyttää vähän erilaisilta noi. Myers, on se iso. Kakkosta kentälle. Kurri ekaa kertaa. Kurri vastaa Filppula. Anna sitä ennen kiekkoista aloitusta. Saman tien. Sulla ei oo. You got no chance. Ai vähän ohi siitä. En kyllä olisi ajatellut, että se noin... Oi, siinä on melkein maali. Kattokaa nyt, mitä tää Jänle oikein säätää täältä. Ai, siitäkö veni vähän ohi, tommonen one-timer-paikka. Verbaata. Ai, ei se tuli vastaan maalivahdilla. Vitsi, mikä oveluus. Sä äijä on kyllä. Mut sit mä sain kyllä... Kalaa. Nihkeetä, pitäis vähän opetella taas tekee niitä maaleja, kun tässä on tullut joku ihme sisältä päivitykset tässä välissä. Et meinaa sitä, että täällä on niinku periaatteessa ihan uusi peli, ihan täysin, aina kun tulee joku sisältä päivitys. Enkä mä oon sitä enää edes pelannut peliäkään täällä, että täällä on taas niinku lähteminen nollasta. Ja siitä tuli kaikkien aikojen kusisin pullamaali ikinä, kyllä vain. Oliko se taas Gaudreau? Siis jotenkin käsittämättömästi taas se on se kiekko sisässä. Gaudreau toinen maali, Duchennella on 0+2, Gaudreau on 2+0. Ei tässä ole mitään järkeä, sä et vaan ota kalaa. Alkaako agitoitumaan pikkuhiljaa? No, hyvä. Koitti tulla Charalla päälle ja se on maali, rysty veivii siitä niin. Lahjoituks. Pelaaja Tyson Barry iskee heti ekansa tässä ekassa pelissä. Tää on kyllä hieno. Kovaa peliä nelosdivarissa. Siitä niin veivi läpitte. Ai. Ja sieltä niin Tyler Johnson läpi. Oi. Siis miten tuo tuli tuo paikka? Mulla oli jotenkin käsittämättömästi siitä niin... Häh? Strike? Missä sä oot? Nyt on kyllä maali. Joo. Ihan väärin sijoittunut tossa. Seurasin väärää ja sit se oli vielä straitti, oli perse maalia kohti, niin ei tullut mitään tuosta puolustamisesta. Lasketaan yksi virhe siitä tilille. Ja tähän viimeiseen yritykseen. Ois kyllä tostakin kyllä pitää nyt syöttää. 3-1. Tää erä oli kai sit 2-1. Ihan hyvältä näyttää. Ihan hyvä peli multa niinku tämmöseks totuttelupeliksi tommosen pitkän tauon jälkeen, jos miettii. Kaikkihan on niin kauheen suhteellista. Voi että Jon Voinov, please. Nyt on kyllä maali. Et voinut mitään tolle. Ei sille ei vaan enää voinut mitään tuo ja... Kiitokset siitä. Saarala tuli jo päälle sieltä ja taas mä, kyllä mä tiesin, että se tuli sieltä vastaan, mutta tää onkin nyt tämmöstä peliä tää loppupeli, jos mä en päästä tässä maaleja, niin... Mikäs tuo oli? Ei men tosta, okei. Gaudreau kyllä pääsee läpi, se on niin sairaan nopea, se on niin sairaan nopea. Taas se tuli sieltä, se tulee sieltä kyllä jatkossakin sitten, että... Oi, hullut taklaukset. Tolppaan pääsi. Ja siitä maali. Kyllä, Jartsakin tekee sen tähän matsiin. Miksipä se ei? Eikö se oli Vyrbata? Perhana, niillä on samat pelinumerot. Ja ne on saman mittasiakin vielä. Eiku, on se Jari kyllä vähän lyhyempi vielä. Hirveetä hämäystä. Ei tommonen peli vetele. Nelosketju vasemmasta laidasta Vyrbata tuli ja teki. Come on! On tää loppukin ihan kosmetiikkaa tässä, mut silti.
Oi, sainpa se yhden kovan taklauksen. Joku tain Tyler Johnsonilta. Syöttäisit nyt, mitä sä yritit ihan turhaa vetää sille Kurrille jotain maalia, vaikka sä vois syöttää ja tehdä hienomman maalin siitä. Sun oli pakko koittaa Kurrille jotain. Hyvä darling, just näin! Mitä mä edes yritin tossa? Maalin takaa sivustalta etukulmaa. No voi Jeesus! Emrikki sanoo, maybe that will change things. 6-2, 14 sekuntinen loppu, okei. Okay. Perun sanani, kun mä joskus olin sanonut, että tämän pelin selostuksen taso oli jotenkin järkevää. Pakko! Nyt se on jartsa! Kyllä! Näin on! Jartsa iskee! Suoraan Malagalle. Pointseja himaan! Ja ottelun 3 tähteä on Johnson, Gaudreau ja Tyson Barry. No kyllä sinne yksi tuore lahjoituspelaaja tiensä löysi. Olihan tuo aika, kyllä noista statseista huomaa, että kyllä siinä aika paljon eroa oli loppujen lopuksi. Jaa, tuommoitti. Mennään toiseen. Mun mielestä tossa ekas pelissä, kun miettii tota Myersia, niin kyllä se mun mielestä ihan hyvin veteli siellä. Et se just huomasi sen kiekon suojauskyky oli kyllä aika huima sen omassa päässä. Eikä se mun mielestä jäänyt kauheasti jälkeen noista äistä. Et mun mielestä se voisi kyllä pitää täällä. Ja ne pisteet hän kyllä kertoo sen 4-3-8, että kyllä se noista raidin pakeista paras mitä tuolla on, mutta mä vaan niinku kauheasti on luottanut siihen nopeuteen ja sit kun suhteessa se, että kun se on noin pitkä, niin se saa vähän liikaakin plussaa siitä pituudesta. Niin, että näin. Mut mennään seuraavaan. Tää ykkösketju oli kyllä tosi vakuuttava. Täältä tulee Macki 95, Finn Ducati. Okei, okay, tää on suomalainen, sen ainakin tietää. Miksi muuten Kurrilla on toi CCM-maila? Eikö se käyttänyt Kohon puumailaa? Silloin Perri kapteenina. No, ei silloin oikeastaan tekisi mitään, jos se ei olisi kapteeni, kun ei se pysy perässä ollenkaan. Oko, Päkkes, voittaa heti aloituksen. Avaa sinne laitaan. Voi Jeesus sentään, älä nyt jää sille mukaan. Nollakulmasta vaan timeri, tähän on hyvä vedellä sen. Ja näin me hyökätään, ja sä pidät kiekon hallussa. Ei tossa ollut mitään järkeä tossa mun hyökkäyksessä. Siinä on ollut yhtään mitään järkeä. Nyt tää tulee tekemään van timerilla. Seuraava. Näin me hyökätään. Ja siitä 1-0. Hei, nyt siinä oli jotain järkeä. Wuhuu! Mitä se järkeä nyt tossa oikeesti tässä ton vastustajan pelaamisessa? Että se vaan odotteli ja odotteli siinä eikä hyökännyt mun päälle puolustuksessa ollenkaan. Ja Helmi aloittaa. Mä jäin vaan kattele siihen, että miksi tuo ei mennyt maaliin ja näin. Mitä tuo taaskin vähän semmoisesti ihmeellisesti alkoi odottelee siinä. Mä olisin tosta olisi kyllä pitänyt syöttää, mutta syötä nyt! Mutta kun ei se tee. Ei mitään. Kattokaa nyt mikä ihmeellinen biisti on tämä yksi. Täällä. Ei jäänyt mukaan. Okei, 1-0. Ekan erän jälkeen se tuli siinä heti alla. Ei kun milloin se tuliko. Mut joo. Sillä oli 0-2 YV ja vähemmän hyökkäysalaakaan. Mut jotenkin tää näytti paljon pelottavammalta kuin se edellinen äijä. Tää näyttää. Näyttää. Tietysti mitä se saa paikoista sisään. Olihan sillä niitä ihan järkyttäviä paikkoja. Pari kappalettaa tossa. Siinä maali edessä. 2-0. Tyler Johnson. Tuo on niin juustoveivi. Ku olla ja voi. Tuo aloitus, taktikointi, kuvio kerta kaikkiaan. Mitäs nyt tapahtuu? Disconnect voitti!
Hitto! Ei paha. En tiedä miten jos käyn. Nyt mä tiedän mitä toi katsojat ajatteli tossa, että meneekö, kummalta menee poikki, multa vai siltä, mutta ei mennyt, kun multa meni poikki. Ei ku... Okei. Okay. Ei kai tässä ollut mitään ihmeellistä. Se oli 2-0 jo tossa vaiheessa. No varmistetaan nyt täältä, että mitäs tässä nyt sitten oikeesti kävi. Onko tappiorekordissa 1-1 vai 2-1? 1-1, voitto tuli. Oi voi. Uusi ilme matkamestaruuteen sarjaan saatiin taas kaivettua jossain. Ja totta kai nyt lopetetaan tähän, koska tässä on niin paljon muutakin materiaalia tässä videossa. Jotenka tää jengi päivittyy silleen pikkuhiljaa. Nyt mä en ajatellut, että mä en teekään semmoista yhtä isoa tiimipäivitystä, vaan pikkasen pikkuhiljaa laittelenut pelaajia tonne tiimiin. Sitä mukaan kun rahaa on ja näin ollen tulee jotain muuta lainaus kautta lahjoituksia. Mutta täältä erää jatketaan matkamestaruuteen osa 17. 3 pelin turvin, kyllä.